niin kuin markkinat ja viestintätoimistojen niin kuin toimintaympäristö ja infra tulee muuttumaan aika täydellisesti. Että nyt tänä päivänä meillä on ikään kuin varasto. Että meillä on varastossa visualisteja, meillä on varastossa plannereita ja meillä on varastossa kirjoittajia. Ja sitten jos asiakkaalla on joku ongelma, niin sitten mä joudun tarjoamaan hänelle sieltä meidän varastosta. Meillä on nyt tämmöistä lautaa tässä, että tehdään tätä. Mutta kun tämä tekeminen on pirstaloitunut niin pieniksi jutuiksi ja se käyttäytyminen koostuu niin erilaisista asioista, niin todennäköisesti tällaisesta varastosta tullaan luopumaan niin kuin joidenkin vuosien aikana. Et se markkinointi viestintätoimiston face sinne asiakkaaseen päin, niin se on niin kuin pari strategiajohtajaa ja kenties joku luova johtaja, jotka sitten keräävät sopivaa varastoa ja myyvät sitä niin kuin sellaista, mitä se asiakas oikeasti tarvitsee niihin käyttäytymisen suunnitteluun, mistä sä puhuit. Ja tässä tulee tapahtua niin kuin iso murros. Ja mä en nyt osaa sanoa, että onko se ensi vuonna vai viiden vuoden päästä, mutta jossain vaiheessa kyllä. Eli markkinointi- ja viestintätoimistojen niin kuin infra tulee muuttumaan ihan täydellisesti. Joo, tämä on totta. Tulee semmoinen toimistomalli, semmoinen viestintämarkkinointitoimisto on demand, jossa niin kuin asiakkaan tarpeista lähdetään liikkeelle ja siitä kerätään se paletti. Itse asiassa monen asian tuotanto on tänä päivänä samalla tavalla hajautettu. Ei Nike ole mikään tehdas, Nike on joku konttori jossain. Ja ne tehtaat siellä, missä tuotanto on edullisinta. Tämä on ihan raaka totuus. Näin tulee käymään tälläkin alalla. Että jossain vaiheessa se alkoi sillä tavalla, että kuvan käsittely, kuvan manipulaatio vie hirvittävästi aikaa. Se on pikkutarkkaa puuhastelua. Se siirtyi ulos. Näitä palveluntarjoajia, jotka rupesi ilmestymään Intiasta. Se oli aika yllättävää saada kontakti jostain. Bombay. We are practicing Bombay. Okei. Saanko vastata tuon koulutukseen? Kysyisin tuohon. Mua hämmästyttää se, minkä takia, tai itse asiassa on niitä, että ne, kun ei ne pääse mihinkään muuallekaan duuniin, niitä hankkeen tyypit menee sinne markkinointipäälliköksi, niin siis mainostoimistojen pitäisi palkata paljon enemmän siis sosiologeja, kulttuuriantropologeja ja etnologeja. Siinä on siis semmoinen, jos ajatellaan tämmöinen perihumanistisen, että jos me puhutaan, että meillä on yliopistokoulutuksessa niin humanistinen puoli kriisissä, niin siellä olisi semmoista potentiaalia. Se, että ne on vähän semmoisia niin kuin introvertteja, niin se on niin kuin se negatiivinen puoli, koska niin mainosmaailma on yleensä niin kuin tapana sen päin. Niin kuin me voidaan nyt tässä kerralla jossain. Analysoissa, kuinka ne käyttäytyy, mä myyn.